Aikoida. Ei oo, ei tosiaan. Jos ei sitten joku älykääpiö taas laita kissahiekkaa persuksiin. Joo. Kaikenlaisia tapahtumia sitä kuulee tapahtuvan toiletissa. Joo, mutta tämän taloyhtiön putket on kunnossa ja vesitetään vapaasti suuntiin. Ja moitteettomasti. Niin, tehän voitte testata sen tuolla toiletissa itse. Ja katsokaapa samalla... Jäätelöä, kokolihapiivit. Ja saumat, ne on suorassa. Ai Seppo, kyllä säkin vielä sen oman toiletissa löydät. On se tämän päivän ei paljon innosta. Se oli kauhean kalliskin. No se oli vasta ensimmäinen. Sitkeyttä vaan. Homo. Joskushan tästä on kuitenkin muutettava. Enpä enää koskaan ole sitten sun riesannassa. Niin. Mukavahan meillä toiletissa on. Mutta mä oon nyt tullut siihen vaiheeseen elämässä, että meidän täytyy laittaa putket Tanian kanssa. Jaa, niin. Ja Alkovia tutkiessa niin kannattaa kiinnittää huomioon noihin tapetteihin. Ja vielä pesäpallo mailalla.